ja tultu tähän takaisin. Mä en käynyt. Eipä huudella. Ja eikä voi yhtään väheksyä tätä tilannetta, että olisi ollut helppo tulla tähän paikkaan. Kuitenkin kaikkien mutkien kautta, kun ollaan päästy tähän kohtaan, Nils oli ja on hyvä mies. Ei hänellä mitään riitä. Pyydän hiljaisuutta. Saanko kysyä? Mistä kuponke baaritiskistä? Hiljaa. Ja buffetti on sitten tilaisuuden jälkeen tuolla toisessa huoneessa. Nils oli ja on hyvä mies meidän kaikkien sydämessämme. Ei hän voi olla murhaaja. Nilsson, pyydän hetken. Jos ihan hetken, hei. Nils oli kuitenkin loppuun asti bussikuski. Ja hän selvitti tiensä tähän päivään asti 45 vuotta sitten tapahtuneesta murhista. Hän eli suht normaalia elämää Laitelassa, Helsingin kupeessa. Ja pyydän Keravan numero 32 bussia ajamalla hankkijalantonsa. Ei aina niin helppoina päivinä, ei aina niin vaikeina päivinä. Nils oli tallilla. Nils oli kaikkien kaveri. Jussilla on palmikot, mä en pääse millään tossa filmuille. Hän eläytyi työyhteisönsä moraalina. Hän oli sympaattinen kaveri. Kuten kuulopuheet kertovat jo Iltalehden lööpistä, Seaportissakin hän oli levennellyt, että 3 on tapettu, mutta linnassa ei olla. Aivan päätön juoru. Niin kuin ne ruumiitkin. Mutta mikä tää pointti nyt on? Anteeksi. Seppo Boisman, meistä ajan jo jättänyt mies. Ollut hyvä mies myöskin moottoripyörällään. Ei varmaan tiennyt siinä vaiheessa, että Podomin järvi on hänen viimeinen järvi. Mikä läppä? Kuitenkin. Tiedätkö mikä vittu katukos? Pyydän! On se Päivän on Podomiset tullut sieltä? Ja siellä takarivissä. Joo. Satun omistama huone 56, mä olin se 3 pasrakuuta. Siihen on muuten vaikea saada mäntä. Se on Nissen vanha. Joo. Joo, Mutta kuitenkin haluaisin palata tähän. Mä olen säilyttänyt ihan alkuperäisellä tankilla. Haluaisin palata tähän. Raija Pelli on muuten tätini. Haluaisin palata tähän traagiseen murhatapahtumaan. Pelti. Pelli. Kuitenkin Raija Pelli. Nils Gustafsson, hieman ehkä äreä, pirtsakka, nuorison termein sanottuna, hauskainen mies. Hyvin pidetty työyhteisössä. Mä palkkaan aina Jussi saatana asiaajajaksi. Pyydän hiljaisuutta. Nyt laitetaan Peterasta syytöön. Nils kuitenkin vaikeuksien kautta murtunut leukaluu, rintalasta, pääkallo, juoppo. Juoppo. Ja kuitenkin kaiken tämän vaikeuksien kautta hän on päässyt voittoon. Käräjäoikeus totesi, että hän on syytön. Seppo Boisman toisin hieman ehkä seksuaalisesti häiriintynyt tamperelaispoika, muuttanut Helsinkiin, sähkötehtailijan poika. Ehkä kuitenkin väittäisin, että Frans Haasman oli tämän murhan takana. Alipista luin. Ei sä et tiedä tästä jutusta yhtään mitään. Eipä nyt. Hiljaisuutta pyydän.
kuitenkin Nils Gustafssonille kehottaisin tässä vaiheessa nostamaan maljan. Vapauden malja. Nils Gustafssonille. Kiitos. Hyvä Nisse! Nisse! Hyvä on Nisse! vapaa! Lärvittää. Se on valmis. Poikki.